metsästä kuului kauheita jytinää, ihan niin kuin siellä olisi ollut karhu. Ja sellaisia kuljeskelee näillä nurkilla tälläkin hetkellä. No tuun sun mukaan, kun sua kerran pelottaa. Hei! Ups, paikat jäykkänä. Mitäs poikia te oikeastaan olette? Me ollaan hevisauruksia. Come to daddy! He hernekeittoa! Mennään! Kuule, mulla olisi sulle bisnesehdotus. Me niitä kaikkia tarvitse voidaan yksipanan lihoksi saman tien. Ne pitää vapauttaa. Iskä, mä rakastan sua. Nyt mä kyllä näytän sille Maksimille. Suuri juuranoid, pallosalamalla ratsastaa.